Haukkavuoren tarinapolku, osa 1. Tervetuloa tarinapolulle. Kuule tarinan osissa matkallasi kohti Haukkavuoren huippua. Nyt kuultava johdanto-osa on kuunneltavissa myös Simpeleen ja Ruokolahden kuntakeskuksissa. Suosittelen pysähtymään kuuntelemisen ajaksi. Halutessasi voit myös kuuntelun aikana kävellä rauhallisesti eteenpäin kohti seuraavaa kylttiä. Minun nimeni on Hanna Saarela ja minä kerron teille nyt sadun ja soitan samalla klassista pianomusiikkia. Kirjoittamani satu on vähän pelottavakin tarina siitä, kun aurinko hävisi taivaalta. Uskallatteko kuunnella moisen tarinan? Esittelen teille tämän sadun henkilöt. Tässä tarinassa on pieni harmaa hiiri. Hänen paras ystävänsä pieni punatulkku. Uljas merikotka. Tietenkin aurinko. Ja auringon tyttäret, ilmanhaltijattaret eli ilmattaret. Tämän tarinan pahiksia ovat vuorenpeikot. Lisäksi soitan tällaista hiukan pelottavaakin teemaa, joka vie tarinaa eteenpäin. Mutta uskallattekohan te kuunnella tällaisen tarinan? Varmastiko? Minä puolestani en uskalla sitä teille kertoa ennen kuin olen opettanut teille taikatanssin, voimatanssin. Voi olla, että tätä tarvitaan matkan aikana. Tanssi on ihan helppo. Siinä taputellaan ja tömistetään ja marssitaan ja hypitään. Harjoitellaanpa yhdessä. Ensin taputetaan kämmenet reisiin 2 kertaa näin. Sitten kämmenet yhteen. Taas reisiin ja kädet yhteen. Sitten marssitaan 7 reipasta askelta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hyvä. Sitten taas taputetaan reisiin ja kämmenet yhteen. Ja taas reisiin ja kämmenet yhteen ja marssitaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seuraavaksi hypitään korkeita hyppyjä 7 kertaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja taas alusta eli reisiin, kämmenet yhteen, reisiin ja taputus ja marssitaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oikein hyvä. Nyt te osaatte taikatanssin. Ja nyt voidaan aloittaa tarina. Kuten monet muutkin sadut, tämäkin alkaa sanoilla. Olipa kerran pieni harmaa hiiri, jonka nimi oli Hemmo. Hän asui perheensä kanssa vanhan mummon vanhassa mökissä, keittiön ruokakomeron takana olevassa pienessä kolossa. Hemmon perheeseen kuuluivat isä, äiti ja monta sisarusta. Vanha mummo oli kiltti kaikille metsän eläimille, jopa mökissään asustaville hiirille, eikä mummolla ollut edes kissaa. Joten Hemmolla perheineen oli mummon luona oikein mukavat oltavat. No, oli varhainen talviaamu, kun hemmohiiri heräsi pesässään. Heti hänestä tuntui, että jotain tosi outoa oli tekeillä. Kaikki ei ollut niin kuin olisi pitänyt.
Hemmo lähti tutkimaan paikkoja. Pesäkolussa ei ollut yhtään mitään. Entäs komeron hyllyillä? Ylähylly? Lopuksi Hemmo päätti kurkistaa mummon keittiöön. Mummo istui keittiön pöydän ääressä, kahvikuppi kädessään ja kuunteli radiota. Uutislähetys alkoi juuri. Tässä ylimääräinen uutislähetys. Aurinko on kadonnut. Tieto auringon äkillisestä häviämisestä hämmentää tutkijoita ja ihmisiä ympäri maailman. Viime yönä, kello 3 Suomen aikaa, auringon nähtiin kutistuvan kiihtyvällä vauhdilla, laskeutuvan kohti maata Pohjois-Euroopan yllä ja sitten häviävän kokonaan näkyvistä. Avaruuden ja ilmatieteen tutkijat ovat ymmällään. Lämpötila ympäri maailmaa on laskenut useita asteita ja kaikkialla on pimeää. Elämme tällä hetkellä täysin keinovalon varassa. Asiaa tutkitaan ja seuraamme tilannetta minuutti minuutilta. Heti kun tiedämme lisää, kerromme myös teille, hyvät kuuntelijat. Seuraava uutislähetys on tunnin kuluttua. Toivottavasti teillä on kynttilöitä ja paristoja kaapissa mahdollisten ja todennäköisten sähkökatkojen varalta. Voimme vain toivoa, että asia selviää. Kuulemiin. Aurinko on hävinnyt, huudahti hemmohiiri ihmeissään. Hemmo kepitti ulos mökin ulkopuolelle. Heti hänen luokseen lehahti Paula Punatulkku, Hemmon paras ystävä. Siinä sinä vihdoin olet. Minä olen odottanut sinua jo vaikka kuinka kauan, Paula sirkutti. Kai sinä kuulit jo uutisen, kai kuulit. No kuulin äsken mummon radiosta, että aurinko on hävinnyt. Että se on viime yönä kuulemma ensin kutistunut ja sitten hävinnyt kokonaan näkyvistä, sanoi hemmohiiri. Metsän reunassa on meneillään lintujen ja kaikkien metsän eläinten hätäkokous. Siellä kerrottiin, että ihan kohta kokoukseen saapuu uljas merikotka, jonka pitäisi tietää jotain asiaan liittyvää. Sinun täytyy tulla myös mukaan kokoukseen, Hemmo. Mennään kiireesti. Ja niin Hemmo kimpaisi juoksuun Paulan lentäessä edellä kohti metsän reunaa. Lähde sinäkin Hemmon ja Paulan mukaan jatkamaan tarinaa eteenpäin. Etsi ja skannaa kyltti numero 2.